Siitä on taas kuluttaa viikon ajan tullut Saran kuulumiset. Okei. Siitä on kyllä kuukausi aikaa, kun tuli Saran kuulumiset. Mut anyways. Nyt on taas Saran kuulumisten aika. Ja mulla on tullut vähän kysymyksiäkin pitkästä aikaa. Muistakaa toki kysyä hashtagilla Saran kuulumiset, niin mä vastaan niihin kyllä näin videomuodossa. Mut vähän mun suosikkeja. Yksi mun suosikki on se, että saan olla kavereitten kanssa. Sitten on tämmönen ihana sää tuolla ulkona. Ja mun mielestä se on parasta. Ja mitäs muuta? Nytkin aurinko paistaa tosiaan hyvin. Sitä menee aina pilalle. Se, että saa viettää ystävien kanssa, on niin kuin paras asia ikinä. Mullakin on niin kuin mua nuorempia, että mun ikäisiä ja vähän vanhempia kavereita. Ja mun mielestä se on tosi kivaa viettää niitten kanssa yhdessä. Nyt vähän voi vertailla, että minkälaista on niin kuin nuoremman sukupolven kanssa ja vanhemman sukupolven kanssa niin kuin olla ystäviä. Sitten kans mä tykkään siitä, tietysti mä en tässä puhunut rahan takia, vaan se, että mä saan jutella teille tälleen videon muodossa, kuunnella teidän mielipiteitä. Moi, tuolla Viivi. Ja jatketaan. Eli, mihin mä jäin? Niin, että mä pidän kerhoa maanantaina 5–6. Tää on tietysti Forssassa. Ketkä asuu nyt Forssassa, niin 1–5-luokkaiset pääsee mun kerhoon. Se on askartelukerho. Siellä tehdään vaikka minkälaisia kivoja askarteluita. Ja joo, mä en nyt halua mainostaa, mutta silti. Mulla kuuluu hyvin tää tammikuu on mennyt tosi hyvin. Tuu vaan Viivi, ei se mitään, että vaikka sä näyt tällä videolla. Mulla on Viivi tuolla tässä katsomassa. Se tuli meille. Sano moi Viivi. Moi. Noin. Viivi on nyt tossa, älkää välittäkäs siitä. Olihan muuta siinäkin, mutta kuka kiinnostaa. Eli mulla on mennyt tää tammikuu tosi hyvin. Koulu on syönyt tosiaan hyvin. Koko ajan hyvin. Ja toukokuu ei ole mitenkään erikoinen kuukausi ollut, vaan ihan niin kuin peruskamaa. Et koulussa ja harrastuksissa tälleen. Ja tietysti välissä on näitä viikonloppuja, jossa niin kuin aina on... Vitsi, mun puhe pätkittyy ihan sama. Niin saa rentoutua hetkeksi. Tietysti mä halusin tehdä enemmän videoita ja yritänkin panostaa siihen videoiden tekoon, että tulisi enemmän videoa. Sitä kameran uudestaan. Että tulisi niin kuin ehkä joka toinen viikko video ja siis tälleen Saran kuulumisvideot kuukauden lopussa. Olisi ihan kiva. Ja Viivi, se on kattonut mun kaikki videot ja se on tosi niin kuin aktiivinen ja haluaa aina nähdä multa uusia videoita, vaikka se on mun kaveri, niin ihan sama. Niin muutenkin multa on kysytty ihan tuntemattomatkin, ettei mun kaverit, että milloin tulee video. Ja mä oon vaan vastannut, että sitten kun mä kerkiin. Mullakin on niin kun nää arjet on tosi kiireisiä. Maanantaisin kerho, tiistaisin on sali ja nuorisovaltuuston kokoukset. Keskiviikkoisin on piano, torstaisin
no silloin mä kerkesin kuvata videon, mutta mä haluan sitten torstaina aina sitten tehdä ne kaikki rästiläksyt, mitä koulussa ei jäänyt tekemättä, niin ne sit silloin pois alta. Perjantaina siinä on kuoro. Ja joo. Lauantai ja sunnuntai nyt on ainoat päivät, jolloin mä voisin kuvata ja editoida videot. Mut siinäkin on se ongelma, että mä yritän ne videot saada niinku just viikonlopuksi. Että sitten on kiva katsella. Mä en tiedä, tykkäättekö te mun videosta. Mentaliitta. Etten mä pauhais nyt liikaa, niin Iines. Etten mä pauhaisi. Etten mä saarnaisi liikaa tästä, ettei tule videota ja miksi mä en kerki tekee videoita. Niin, sanon vain toki, että käykää seuraa mun somet tuo alhaalta ja mä oon alkanut taas päivittää mun musiikallyä. Joten melkein kanssa sitäkin katsoa, jos te haluttais nähdä mun tärstää joka ikisestä lävestä. Ja toki muistakaa, että on Facebook-sivu, johon ilmoitetaan kaikki asiat maailman menosta, että milloin tulee videota ja milloin mä alan vaikka editoimaan videoa. Et sinne vaan ja muistakaa kysymyksiä. Ai niin, niitä kysymyksiäkin oli. Onneksi mä muistan ne kysymykset ulkoa. Ja Laura Enberg tulee tohon. Niin se kysyy, olenko kaka. Tarkoitiko se kakka? En tiedä. Mutta no, samainen henkilö kanssa kysyi, että tykkäänkö tolpista. Siis tää Laura on mun luokalla. Niin kysyi, että tykkäänkö tolpista. Alexander, tää on sulle. Se yksi lämpötolppa meitin koulussa, se on mun tolppa. Mun tolppa edelleen. Mun tolppa. Eli siis tykkää sitä lämpötolpasta kyllä. Joo. Onks Viivillä mitään kysyttävää? Mulla. Ei oo. Okei. Kellään onko kysyttävää? Muistakaa siis kysellä, niin kuin Laurakin sanoi kommenteissa, että saratatte kysymyksiä. Niin muistakaa hashtagilla sarankuolemiset, niin kyllä sitten tulee vastaus, kun kerkiän katsomaan ne. Hei hei!